At Hand on kosketusnäyttöteos. Yksi lähtökohta tähän teokseen on ollut se, että mä oon ollut huolestunut siitä, miten tuntuu, että suomalaisten asenteet on kovenemassa ja miten vaikeaa meidän on ollut kohdata niitä romanikerjäläisiä, jotka on tullut meidän keskelle. Ja tämä teos on yksi yritys lähteä miettimään sitä, että niin kuin minkälaisin keinoin me voitaisiin kohdata toinen niin kuin kunnioittavasti niin kuin omassa ainutlaatuisuudessaan ja ainutkertaisuudessaan. Ja mä oon kuvannut tähän teokseen sekä meitä suomalaisia, tavallisia ihmisiä, että myöskin romanikerjäläisiä ja pyytänyt kaikkia asettumaan kameran eteen. Ja mä oon kuvannut heidän käsiään. Nämä kädet on esillä tässä teoksessa. Ja koskettamalla näitä käsiä sä pääset sitten lähemmäs näitä käsiä, eli saat avattua ensin nämä niin kuin kädet ja sen jälkeen avautuu lähikuva, jossa tämän henkilön käsiä voi sitten tutkia ihan niin kuin siinä ihon yksityiskohtia myöten. Mua on kiinnostanut kädet sen takia, että kädet on samaan aikaan anonyymit, mutta samaan aikaan niissä tulee esiin jotain niin kuin hirveän kiinnostavaa ihmisestä. Ja että musta on ollut kauhean kiinnostavaa kuvata käsien eleitä silloin, kun ihminen ei tee mitään tai tekee vain jotain hyvin pientä ja se, että millä tavalla sen henkilön persoonallisuus ja tunnetilat tulee esille semmoisista käden pienistä liikkeistä. No, tämä teos on ollut hirveän haastava, koska tässä on ollut monia ulottuvuuksia. Et samaan aikaan tässä on ollut tämmöinen prosessi, jossa mä oon hakenut kuvattavia ja niin kuin kohdannut hyvin erilaisia ihmisiä. Ja sitten samaan aikaan mä oon joutunut miettimään sitä, että miten tämä niin kuin ajatus inhimillisestä kohtaamisesta voidaan kääntää uudelle teknologialle. Oli mielenkiintoista toteuttaa tämä teos, koska ensinnäkin se, että oli mahdollisuus päästä käyttämään tämmöistä multitask-tekniikkaa, joka oikeasti toimii niin hyvin kuin se toimii, niin oli ihan ainutlaatuista.